Joo, terve. Mä olen Jukka Jormola, maisema-arkkitehti, Interen osakeyhtiö, myöskin tutkijana Aalto-yliopistossa. Tässä ollaan nyt seuraamassa tätä Merikosken kokeilujuoksutusta, ensimmäistä pientä juoksutusta 10 kuutiota sekunnissa. Ja tässä sitten odotellaan, että mitä tästä tutkimuksesta seuraa tänne Merikosken kunnostuksen suhteen. Moi, mä oon Jari Aikio, syntynyt tuossa Merikosken rannalla Tuiran vanhassa synnytyssairaalassa. Lohiaktiivi ja erittäin kiinnostunut näistä Oulujoen lohiasioista ja seuraan ja kommentoin tuolla sosiaalisessa mediassa näitä. Ja muun muassa kuvannut tämän ensimmäisen lohenkutuvideon, mitä on kuvattu tässä Merikosken alueella. Yli 20-kiloiset lohet kutee tuossa Raatisaaren vieressä. Joo, tässä on nyt tämä 10 kuutiota koejuoksutuksena Merikosken padosta. Aika pieneltä tämä näyttää tämä virtaama kyllä tuolla, kun se ei kovin paljon tuolla leviä tuossa alapuolella. Ja on Merikoskessa kivet on reippaasti näkyvissä. Joo. Mutta huomennahan ne tulee tämä isompi virtaama sinne vielä kokeiltavaksi. Kyllä. Mutta onhan tämä hyvä houkutusvirtaama varmaan lohille kyllä tähän. On ja toivottavasti tulee se sateinen kesä taas, niin kuin oli silloin ennätyslohi noussut vuotena. Niin... Joo, saadaan Merikoski sitten oikein kosken näköiseksi. Et saadaan paljon ohijuoksutuksia. Joo, mutta ei tämä vielä oikein koski ole tällä virtaamalla. Ei, se on tyhjä koski. Joo, tässä olisi tietenkin Merikoskea vielä tässä yläaltaassakin, jos tämän sait kunnostettua, mutta tämä pato tietenkin tässä jonkun 10 vuotta ehkä vielä on. Niin, kosken niskahan tuolla ylempänä Rautasillan kupeessa ihan nimellisestikin on kosken niska siinä. Mutta kunnollinen ohitusuoma tähän sitten Hupisaarten alueelle ja Lasaretin väylää siitä ohitse tuosta padosta, niin onhan se, saithan siitäkin jotain, mutta kyllä tässä vähintään sellainen kunnollinen vaellusyhteys tarvitaan, että se nykyinen kalatie ei kyllä riitä. Ei se riitä, kun eihän siitä lähde nousemaan yli 16-kiloinen lohi. Ja Oulujoen lohi kuitenkin yli 20-kiloiseksi kasvaa. Niin... Ei ne tuskin, että mahtuu. Ei ne mahdu tuohon. Tarpeeksi iso virtaama ja isot aukot, että se kunnon iso lohikin lähtee nousemaan. Joo, ja ihan avoin uoma. Ei mitään tommosia rakoja, vaan että sieltä kiviä tietenkin ja kivien välistä kunnolliset aukot niin, että siellä sinne mahtuu sitten isokin kala. Mitä olet nähnyt täällä? Näin se täytyy olla. Nähdään lohikutemassa sitten muuallakin kuin tuolla Merikosken alapuolella. Joo, mutta se on hienoa, että niitä siellä olet nähnyt kuitenkin kutemassa. Että kyllä ne pitäisi saada tuonne Muhokselle asti ja Montan alapuolelle kutemaan ja sinne kunnon kutupaikat. Ja padolta niin Oulujärvelle ja ylöspäin, niin ylös kuin mahdollista. Ilman muuta siitä eteenpäin kyllä. Sinne pitäisi saada kaikki voimalat ohitettua kunnollisilla ohitusuomilla. Ja siellähän on hienoja koskiakin vielä vesitettävänä. Kyllä tässä. Sotkakoski, sitten on siellä Nuojua ja Pyhäkoskellahan on hienot kaksi uomaa siellä, jotta pitää vielä kunnostettua. Kyllähän tässä on ihan valtava matkailupotentiaalikin, ihmisiä kiinnostaa ympäri maailmaa tällainen. Kyllä. Kun saadaan vaan se luonnollinen lohen kierto. Joo. Niin uskomattoman potentiaali omaa Oulun kaupunkikin matkailulliseksi ja koko jokivarsi. Sitten vaan pitää miettiä selvittää tämä lyhytaikaissäännöstelyn vaikutus ja miten sitä voidaan lieventää. Ja voisiko kesäaikana olla tämmöinen isompikin lievennys, niin kuin on joissakin joissa, esimerkiksi Gullspång joissa Ruotsissa, Fortumin laitos. Toisin sanoen, että silloin kun ehkä energiahinta on vähän pienempi ja se olisi erittäin tärkeä poikasille, että niillä olisi tasaisemmat olosuhteet. Ja tämä on hienoa, että näitä sivuuomiakin on alettu kunnostaa Suomessa näillä lohen ja taimenenkin kutualueilla. Ei pelkästään pääuomia joista, vaan näitä pienempiä sivuuomiakin jokia kunnostetaan ja tehdään kutualueita. Niin se on ihan valtavan hieno, mitä Suomessa on 10 vuodessa saanut aikaa. Joo, kyllä näitä mahdollisuuksia on. Ja sitten mä sanoisin, että nämä ohitusuomat, voimalaitosten ohitusuomat, nehän on niin kuin pääuoman sivuhaaroja.
että näitä sivuhaaroja pitäisi saada niin paljon kuin missä vaan on tilaa ja sopivia korkeusarvoja niin pitäisi saada tehtyä. Ja nehän on erittäin hyviä poikastuotantoon. Saadaan tasaiset olosuhteet, saadaan niin kuin ehkä paremmatkin kuin näihin semmoisiin pääomiin, missä sitten tulvajuoksutukset taas ehkä heikentää niitä olosuhteita. Joo, ja tuhoaa sitten sitä kutua, kun kuivuu jokin pohja. Joo, että se virtaamavaihtelu on tietenkin tapahtuu sitä luonnossakin, mutta se pitäisi saada semmoiseksi niin, että se haitta sitten on taas poikastuotannolle mahdollisimman vähäinen näissä rakennetuissa. Joo, kyllä. Mutta hyvältä vaikuttaa. Toivottavasti tämä kehitys nyt nopeutuu tästä lähivuosina, että nähdään vielä ylempänäkin näitä lohenhyppyjä. Mä oon nähnyt tuolla 3 kilometriä ylävirtaa näin eka kertaa, kun oli 50 täyttänyt, niin kuin lohi hyppäsi Merikosken padon yläpuolella. Tippa tuli linstiin siitä lohenhypystä, että toivottavasti nähdään vielä Muhoksen yläpuolellakin, kun se lohi hyppää. Joo, kyllä. Se on lähivuosina. tosi hieno. Minäkin näin, kun tuolla Montan alapuolella lohi jahtasi särkeä siinä. Särki pyristeli hädissään siihen rantaan turvaa. Ei se lohi saanut sitä. Joo. Mutta kyllä se on ihan syönnykselläkin tästä joesta. Kyllä, joo. Hienoja asioita tapahtuu. Joo. Toivotaan, että kehitys nopeutuu ja jatkuu. Joo, tämä on tärkeää tämä Merikoski, että saadaan tämä nyt tässä kunnossa. Kyllä.